perää öljy haisi. Joo, helvetisti. Niin haisi. No, nyt sinne huoltoon. Perää pitää taas samaa ääntä kuin silloin vaakunassa. Vittu kiva. Vittu se. Neljätoista nolla seitsemän lime ja pätkäaika. No ei me ainakaan johossa olla. No ei. Tuo ajo on nimittäin 13.43, kun tuo ajo tuo oppi. Joo. Paljonko jäiks tuota huippunopeus? Oliko se 160? Koska me tultiin vitosella pitkän matkaa sitä yhtä suoraan. Joo, 160 näyttää. Suurin piirtein 6000 oli kierroksia siinä. Ja stop. Vittu, että se on jarru jäsentä. Elä. Jotenkin tuntuu tuo polakaseen, niin menee tuo poli vaan elä. No me on nyt kato säädetty sieltä ihan helvetin kauaksi se no vasen takajarru. Tökkäpäs pumput muuten ja flekti päälle. Niin. Flekti ei on. Ja pumput on. Ei ainakaan on. Tästä kääntyy. Paali. Jes, me päästiin läpi se. Vittu, kiraus on murrettu perkele. Vittu, täällä on pölyä aivan vitusta. Sieltä kaikki haastattelijat. En tiedä. Kiitos. Enää ketään lähdössä. Se auto on mennyt jo ajat sitten. No ei siellä ole enää katsojia. Järkkäritkin taitaa jo lippusiimoja kerätä pois. Niin meillä oli flektit ja pumput ja kaikki ok. Kyllä ne sinä näyttäis ole. Hyvä. Vittu kun mulla ei pää taivuttu. On ne ok, mutta en mä tiedä onko ne pää tai toimiks. On ne päällä, mutta en mä tiedä toimiks. Niin. Nyt lähetä. Ei meillä ole sitä aikakorttia. Joo. Joo. Sehän meni syviin putti. Vittu, onks tuo pölyä vai palaaks nuo jarrut taas? Joka jotenkin tuntui tahmeelta. Joo. Mihinkä lähet? Oota, nyt joudut pysähtyä. En oo yhtään kartalla. Mä oon laittamassa tässä. Joo, laitapa. Joo, jarrusavua. Elikkä stop-merkillä ollaan, eli oikeelle. Onks meillä 17 milli avainta? Onhan meillä oh tuossa. Se on pakko säätää, säätänä. Se on liian lähellä taas. Siis sanopas kumpaa suuntaan? Oikeelle. Kuukympin alue. Savu nousee tuota jarrusta. Joko ei vittu taas tuntuu, ettei jaksa kulukeessa. Onks meillä jossain tässä, tossa linjaton pysäkki? Paljon meillä on aikaa? No onhan tässä aikaa 29 minuuttia. 16 kilometriä tota siirtymä. Työkalut 17 ne vaan tuolta ja... Huh. Raju tuommoinen nuotito pätkä. Oh. Jos oikeesti niinku ajetaan kovasti ja pysytään tiellä vielä. No voi vittu, pitää olla nimittäin vehkeet siinä kunnossa, että se tottelee käskyjä. Niin meinaa ohjauskäskyjä ja jarruja ja muita. Joo. Ah, meillä vielä on vitu hyvät jarrut, kun kolme tai yksi laahaa koko ajan ja kolme ei oo muuten vaan. No vittu, kun me jo taas pätkällä, että ei taas kule saatana, että se raahaa se vitun jarru siellä. Joo.
pitäisi silleen koittaa, ettei jarruta ollenkaan, niin se jäähtyy tässä matkalla nyt. Niin. Se varmaan joudutaan vielä sitten löysäämään tuolla siirtymälle, niin vittu, kun se on rumpu vielä tuossa, se palaa paskaksi nyt, mutta niin. Eihän sille minkään voi. Meillä on luultavasti tulessa tuo jarru sitten, mutta vittu, mennään. Se on vaan vapautettava sitten tuolla. Ei me enää keritä, saatana. Ei, eikä sitä ruveta. Pitää olla ihan helvetin kaukana se säätö, että se ei saatana kuume. Vittu, tollaset rumpujarrut pitäis heittää vittu mehtää. Ei niitä oikeet ralliautoilijat käytäkään. Niin. Kamera tuli päälle. Kyllä ne vissiin taitaa. Joo, kun ei tarvii jarrua, tää pysyy tässä. No ei vittu. Kohta jämähtää vittu paikalle ja saata. Aika rajusti pitää kyllä. No niin, menehän eteenpäin. Päästääks mä vittu edes? Tää hiljenee aika hyvin tää vauhti. Joo. Anna mennä, tässä ei saa hidastella. Onks se vähän ujoa tää auto? Oho. On tää vähän. Jarrut jättää päälle. Niin. Mä sanoin noille ladoille, että kun ne on täällä suuntaan koti-Suomessa, niin miksi te ette nyt menee? Niin, se on tonne itärajalle kampaa koko ajan tää vähän. Ai niin, joo! Koti on menossa! Me lähditte niin lähellä, kävitte itärajaa lähellä, niin se haistu sen. Niin. Niin. Jarrut päälle. Ei kun, hiljaa. Lado on nyt kokonaan, et sinä. Voi Jeesus, miten se jättää päin. Voi vittu. Oltaispas tajuttu tossa vähän aiemmin. Ois kerinyt vielä löys. Joo, jospa se siitä vielä kattelis kotiossa. Noniin, kiitos. Vähän reilummin kierroksia lähössä sitten, niin ettei saatana. Täyvet! Katkee vetoakseli. No. Vittu miten jarruttaa. Ihan helvetistä. Ja vittu ylämäkeellä. Sekin mitä, vielä. Mitähän vielä? No, se, jos se hirttää pätkällä kiinni, sitä on tauttava. Niin, se on otettava työkalu ja löysettä. Niin, eihän se muuta. On ihan saatana vaikeet. Voi vittu tuo äskenen pätkä. Voi hyvä helvetti. Tässäkin on sitten tuplamutkaa ihan koko helvetin viimeiset 4 kilometriä. Seuraavilla valoilla. Kiitoks. Kiitos. Anna mennä vaan aukeen. Ja maali. Yes. Se on siinä. Hyvä. Vielä kun tää kestää siirtymä, niin hyvä on. Perkele, meidän ajohan parani vaan. Tässä tultiin jo paljon kovempaa. Joo. Tämähän rupes tuntuu hauskalta. Ainut vaan, että kun perhana kun ei nähnyt mitään väliä. Uhuh. 7.32. Vittu, mitä aikoja ne on tuonne kirjoitellu? Ei minä. Ne on noita kelloaikoja, 19. En tiiä. Kiitos! Maaliin tulo on ennakkovapa. Oota vähän. Hei, tuo savua tuo rumpu ihan vitusti. Onks meidän löysättävä? Oh. Ajat tonne noitten eteen.